rakkauden tunnustuksia yläparvelta. Tosiaan haasteen jännissä niin, mutta nyt otetaan puolustava pohjoismainen naisten mestari kehään. Iso käsi ylös tai iso käsi alas, ihan miten vaan, koska täällä saapuu Aurora! Kyseessä, niin voittoon haastajan osalta vaaditaan selätys tai luovutus. Näillä mennään niin kuin perinteet määrää. Joten mä kysynkin teiltä nyt, Dom, kehässä ollaan valmiita. Ootteko te? Oh!
Suomen naisten mestari, Aurora!